teatteri-ilmaisuuden rinnalla. Opintoihin kuuluu ihan hirveästi kaikkea erilaista. Et meillä on tosi monipuolista opetusta. Meillä on tanssia, meillä on laulua, meillä on akrobatiaa, liikuntaa, näyttelijän työtä, puhetekniikkaa, ihan kaikkea. No, parasta tai hauskinta, semmoista, mistä nyt on tykännyt eniten sillä hetkellä, kun sitä on tehty, on ollut just varmaan akrobatia ja jotkut tanssitunnit. Mutta parasta, mitä tämän vuoden aikana on tapahtunut, niin on kehittynyt ihan hirveästi. Että oikeastaan semmoiset asiat, mistä ei ole sillä hetkellä niin tykännyt, niin ne on ollut sitten niitä parhaita loppujen lopuksi. Että on tosi kovia haasteita tullut. Liikeimprovisaatio on ollut kaikista haastavinta. Mulle on tosi vaikeaa liikkua tosta noin vaan yhtäkkiä, mutta siinäkin on päässyt vauhtiin ja on ollut tosi hauskaa loppujen lopuksi. Minä kiroin sen päivän ja hetken, kun sain päähäni alkaa sinulle vaivoksi. Kirjoittu sen notaari, joka pisti minut allekirjoittamaan oman kuolemantuomioni. Kehtaat vielä valittaa. Oletko ansainnut sellaista vaimoa kuin minä? Mä tähtään isona siihen, että musta tulisi ammattinäyttelijä. Mä oon hakenut 2 kertaa teatterikorkeakouluun näyttelijän työn linjalle ja aion hakea niin monta kertaa, että sinne pääsen. Oikeastaan se sopii ehkä parhaiten just sellaisille ihmisille, jotka oikeasti tähtää näyttelijän ammattiin, että haluaa päästä sinne teatterikorkeakouluun tai johonkin vastaavaan. Mä oon tykännyt tosi paljon ja opettajat on kaikki ollut ihania ja tykkään muutenkin henkilökunnasta ja kaikista ja ihmiset täällä on tosi mukavia. Tämä on ollut oikein hyvä vuosi. Mutta eihän meillä ole kuin onnemme tässä maailmassa. Ja minä antaisin tyttärelleni ennemmin kunnon miehen, joka tekee hänet onnelliseksi kuin kaikki Amerikan kullat ja tavarat.